Näin soi Summerin ja tämä pitkä kausi on lopultakin taputeltu, joten nyt on allekirjoittaneillakin aikaa keskittyä olennaiseen. Nyt lähdetään saunomaan. Tiedon tasapaino menee, mutta Ville Peltonen ottaa kiekon ja tulee samaan paikkaan. Jutila lauko ja siellä on 4-0! Ja jokohan nyt taittuu? Moro Juti. Se on kausi ohi ja pitäisi mennä eteenpäin. Nyt voisi kehitellä vähän saunailtaa. Ei oo mitään hätää, mä hoidan. Niin mä kohdan sulle takaisin. No moikka Jyti. Moi Satu. Nyt on saunailtaa Turussa, että pääsikö käymään? No mulla olisi tässä kuule auto täynnä kauniita naisia. Lähdetäänkö saunoon? Joo! Todellakin. No niin, tervetuloa ja kiva kun pääsitte. Mitä se Juti löysit tämmöisen paikan näin nopeasti? Mä löysin saunan laitista. Mediumia vai kypsää? Mediumia, kiitos. Okei, nyt menee minuutti vielä, sitten on valmiina. Sauna Online on loistava paikka varata saunailta. Saunaonline.fi toimii ympäri Suomea. Saunaonline.fi toimii huomattavasti paremmin kuin esimerkiksi tämä meikäläisen näyttelijän duo. Hauskasta saunaillasta vastaa Sauna